Mun mielestä avoimesta tieteestä ja tutkimuksesta on hyvin monenlaisia hyötyjä. Eli jos nyt ajatellaan ihan yksinkertaisesti, että jos sä teet avointa tutkimusta, sä avaat sitä tutkimusprosessia, avaat sitä dataa, avaat tuloksia, niin silloin kaikki tietää, mitä sä teet. Ja muut voi halutessaan vaikka toistaa sun tutkimuksia tai sitten jatkaa siitä, mihinkä sä oot jäänyt. Eli ei tehdä sitten päällekkäistäkään työtä. Varmasti tässä yritysyhteistyössä on se tärkeää, että julkaistaan tulokset mahdollisimman avoimesti ja myös sellaisessa muodossa, että yritykset pystyy hyödyntämään niitä tuloksia mahdollisimman hyvin. Eli se ei riitä, että me lyödään pöytään 100-sivuinen tutkimusraportti, koska yrittäjällä ei ole välttämättä mahdollisuutta eikä aikaa eikä resursseja käydä sitä läpi. Ja siksi pitäisikin miettiä, että missä muodossa näitä tuloksia voi julkaista paremmin. Ja me ollaan nyt kehitettykin uudenlaisia tapoja. Esimerkiksi julkaistaan tulokset sarjakuvan muodossa. Ja se on aika hyvä tapa, koska niin kuin yhdestä stripistä tulee paljon tietoa kuitenkin ja sellaisessa helpossa muodossa ja nopeasti omaksuttavassa muodossa. Me ollaan esimerkiksi kehitetty digitaalista tarinankerrontaa ja se on kanssa aika nopea tapa kommunikoida tuloksia eteenpäin. Meillä on semmoinen julkaisuarkisto kuin Theseus, joka pitää sisällään noin 95 000 julkaisua. Ja sitä on ladattu noin 20 miljoonaa kertaa. Ja tämä Theseus on lähinnä profiloitunut näiden opinnäytetöiden julkaisuarkistoksi ja julkaisupaikaksi, mutta parhaillaan me ollaan kehittämässä sitä edelleen. Ja itse asiassa jo aika moni ammattikorkeakoulu tallentaa omien julkaisusarjojensa julkaisuja Theseukseen. Ja sieltä ne on sitten helposti löydettävissä, koska ne löytyy sieltä avoimesti verkon kautta.